Vastaanottotyössä tarvitaan tarkkuutta ja hyviä asiakaspalvelu- ja tietohallintataitoja. Työ lasten ja nuorten parissa on työtä tulevaisuutta varten. Haluan tukea asiakkaiden toimintakykyä ja kuntoutumista. Haluan auttaa potilaita itsensä hoitamisessa ja tukea heidän terveyttään. Haluan auttaa elämässä eteenpäin niitä, joilla on mielenterveys- ja päihdeongelmia. Haluan tukea vammaisten henkilöiden mahdollisuuksia hyvään elämään. Tahdon tehdä arvokasta työtä. Vanhuksista pitää pitää hyvää huolta. Jokaiselle ihmisarvoiselle